Kolmas näytös alkamassa. Toisen näytöksen lopussa Jarkko Immonen nousi pääosaan. 39.53 ajassa Immonen tälläsi yhteen syöttäjät Janne Pesonen ja Mikko Koivu. Se oli tosiaan 9. maali Immoselle. Koivulle se oli 7. tehopiste. Pesoselle se oli 6. tehopiste. Vehanen torjunut ottelussa 22 kertaa. Viktor Fasta Ruotsin maalilla. Se oli tosiaan 9. maali Immoselle. Koivulle se oli 7. tehopiste. Pesoselle se oli 6. tehopiste. Vehanen torjunut ottelussa 22 kertaa. Viktor Fasta Ruotsin maalilla 21 kertaa. Rangaistuksia ollut Ruotsilla 3, Suomella 2. Ja Suomen maali ylivoimamaali. Suomi aloittaa Ruutu, Koivu. Suomi joutui pelaamaan 2 otteeseen alivoimaan. Näin olisi nostaa tietysti Mikko Koivun peliaikaa sinne, minne sen pitääkin nousta. Ruotsi peluutti paljon kokoonpanoa. 10 Tönberg, 18 Berglund, 91 Pääjärvi. Ja sitten puolustaja parina 11 Gunnarsson, 22 Petrasek, joka myöskin nyt aloittaa ottelun kolman erän. Ja tästä tulee sitten seuraavat huikeat jännityshetket, kun seurataan ratkeaako tämä varsinaisella pelillä. Finaalissahan pelataan tarvittaessa sitten jatkoerä, mikäli tämä on kolmen erän jälkeen tasan, mutta sehän on tietysti lähtökohta, että siihen uskotaan, että Suomi pystyisi tämän homman hoitamaan. Ruotsi tulee kuitenkin ensimmäisen hyökkäyksen, puolustaja Gunnarsson kiekkoon ja toimittaa sen kohti Suomen maalia. Siihen puuttuu Vehanen, siihen puuttuu myöskin Ruutu, joka nostaa rauhallisesti kiekon vain pois omalta alueelta ja painaa sitten Ruotsin Perssonin kautta kiekon puolustaja Rundbladille. Suomella on kentällä nyt jo Juha-Matti Aaltonen, siellä pyörii vielä Tuomo Ruutu, sitten vaareen Niklas Persson laukoo, erittäin hyvin tulee Vehanen vastaan, mutta pääsivä Persson yllättävän helposti Suomen alueelle tulemaan, kun 43 sekuntia ottelu kolmatta erää on pelattu. Pärmortsin ensimmäinen MM-turnaus. Nuorten puolella hän on tehnyt loistavaa jälkeä, siksi hän on myöskin nuorentanut Ruotsin maajoukkuetta radikaalisti. Ruotsi ei kaipaa kauheasti NHL-pelaajia, sillä on tosi niitä 9 tässä ottelussa, mutta he ovat kaikki nuoremmasta päästä. Eli vanhoja tietysti kieltäytyykin aika paljon, sekin pitää taas muistaa. Ja Ruotsihan menetti 2 kokenutta pelaajaa, Matias Weinhandelin ja Toni Mortessonin loukkaantumista vuoksi, joten siinä mielessä 2 syömähammasta meni sieltä, mutta nyt menee sitten Komarov päätyyn ja tällää siellä Rundbladia ja näin juuri se pitää toimia silloin kun on aikaa, niin taklataan. Ruotsi tulee kuitenkin Niklas Perssonin toimesta vasta hyökkäykseen. Perään painaa Niko Kapanen, saa perässä Robert Nilssonin. Niklas Persson tulee rännistä vastaan ja saman tien sitten kaivaa myöskin kiekon sieltä itselleen. Ruotsi on erittäin vahva näissä kulmapeleissä. Sitten pomppukiekko toiselle puolelle, siellä on Juha-Matti Aaltonen, jolla muutama mainio maalitekopaikka on ollut. Aaltonen rynnii sieltä väellä ja voimalla kohti Ruotsin maalia, mutta menettää kiekon tai mieluummin luopuu siitä. Rundblad kiekkoon. Pesonen, Immonen, Granlund. Suomen hyökkäyskolmikkona jäällä Puistola. Väänänen puolustaja parina, sitten laidasta Silverberg, sitten keskelle tulee Väänänen, painaa kiekon perään, saa peränsä Markus Krygerin. Tässä on Ruotsi se vahvuus aina, niin kuin nytkin näkyy. Kryger pelaa kiekon ja nopeasti pelaa myöskin Matias Tedenbyysen maalin eteen. Pomppukiekko sitä ei pitkää tulee nyt, niin kuin näkyy Fänholmilta myös, niin kyllä tämä muutamilla ruotsalaispakeilla painaa aika paljon ja niinpä Suomi pääsee sieltä iskemään. Nopeasti sieltä nousee Janne Pesonen, pystyy edes purittaa sieltä itsensä vapaaseen paikkaan ja kiertää, mutta ei pääse vielä syöttämään. Granlund nappaa kiekon itselleen erittäin voimakkaasti, sieltä joudutaan sitomaan, sieltä tulee Immosen tulinen kuti. Valitettavasti vain ruotsalaispelaaja on edessä, ennen kuin se menee Fastille saakka kiekko maali taakse Pesoselle. Sitten Väänänen kurvaa takaisin, vaikka lähdössä jo vaihtoa ja palauttaa kiekon takaisin Ruotsi uudestaan. Ja pääseekö sieltä iskemään vastaan Väänänen ja purkaa hyvin tilanteen, mutta vähän huolimattomasti vieläkin. Ja sitten Granlund, hän purostaa vuorostaan Silverbergille ja Silverberg kaatuilee siellä, työntää kädelläänkin kiekkoa. Ja saman tien Suomi kuitenkin kiekon riistää itselleen Topi Jaakola. Pakkikaverina edelleenkin Ossi Väänänen, joka on pelannut pitkää vaihtoa sitten keskialueella. Erittäin kova karvaus. Siinä on Karvailsa Matias Sjögren. Nokelainen menettää kiekon. Sitten painaa perään Pilström tulee röyhkeästi esiin. Ja Pilström loistava syöttö! Ja Petteri Nokelainen iskee Pilströmin loistopassista 2-1! Pilström riistää kiekon ja tarjoaa Petteri Nokelaiselle. Ja MM-kisojen ensikertalainen räppää ensimmäisen maalinsa tässä turnauksessa ja tekee kyllä makeaan paikkaan. 42-35 Petteri.
Käyvät siinä kuin sillä kuuluisella entisellä sinisellä bussilla, jossa ei jalkoja ollut ollenkaan, mutta se moottori oli hirmuisessa kunnossa, vaikka sillä oli ajettu miljoonia kilometrejä. Ja sitten nähdään, mihin Ruotsi pystyy. Suomi mennyt finaalissa 2-1 johtoon. Suomella 1 maailmanmestaruus historian aikana, Ruotsilla niitä on peräti 8. Pitkä on matka vielä, mutta Ruotsi tulee seuraavan hyökkäykseen. Rundblad ja laukaus lähtee. Suomalaispelaajat edessä, Salmela. Ja nyt ovat tärkeät hetket meneillään. Eikä mitään, sieltä Koivu karkuun ja laita Mikko siitä, laita! Ei mennyt, vaan Fast pelastaa, siinä se 3-1 olisi ollut, siinä se 3-1 olisi ollut, mutta ei onnistunut Mikko tekemään, vaikka yrittää samaa harhautusta kuin rankkareissakin. Peliin on tullut värinää. 42-35, Petteri Nokelainen 2-1 syöttäjä Antti Pihlström. Ja siinä Mikko Koivu, joukkueen kapteeni. Mikko oli sillä kuuluisella karkumatkalla. Se karkumatka pysähtyy kuitenkin ohilaukauksesta Daniel Fernholm ja sitten Juha-Matti Aaltonen riistää kiekon sieltä väellä ja voimalla. Ja Suomi panee painetta sinne ja sitten on kiekko maalissa kolmannen kerran peräkkäin. Ja Ruotsin puolustajille lyödään hirveää painetta tällä hetkellä. Sinne lyödään sellaista painetta, että kavereiden kädet tärisevät. Ne tärisevät kuin ensimmäisillä Oi, ottaako Per Morcho aika lisää? 3-1. Sanotaan vielä kerran 3-1 Suomelle. Eli aikaa 16:39 jäljellä ottelun kolmannesta erästä. Ja miettikää